suoritus ja laittaa vielä pallon maaliin. Oi että herra, miten jano peli. Mikä maali. Olipahan suoritus. Oli. Ja ilolla katon, kun toinen 2-2 painaa vähän tuoreimmilla jaloilla, kun täällä vanha herra täällä selostamassa. Niin se on varmaan yksi näitä kauden maaleja, toi tulee olemaan. Että siinähän lähtee ihan tuolta maalin takaa ja pujottelee koko jengin tuossa nippuun. Että samassa PSS ottaa aika lisää. Nyt se matka on kahden maalin mittainen.